Toimitsijat käyvät nopeasti ruokailemassa. Ja hienoja moottoripyörät näytöksiä nähdään tällä rata-alueella, nimittäin Tervokosken moottorikerhon Trial-kuljettajat käskyttävät täällä myöskin moottoripyöriä. Nyt yrittää jälleen yksi V8 käyntiin, nimittäin Samuli ja Santtu, Jyväskylän miehet tuolla Kuksalla Proto-luokan autolla lähtevät kakkospätkälle. Tuossa Kuksassa ei ole amerikkalaisvalmisteinen V8 moottori, vaan se on englantilainen Roverin valmistama V8 moottori. Alun perin ollut 4,6 litrainen V8, mutta sitä on stroukattu, eli niin sanotusta suurennettu iskutilavuutta. Nyt sen moottorin tilavuus on 5,2 litraa. Viime vuonna Samuli antoi vähän sen tasoitusta muille ottamalla sieltä yleisyliterit pois pelistä. Ajoi tuolla V7 moottorisella autolla kisaa loppuun. Sitten taisi